Vartiainen hieman vaikeuksissa siinä TPS-karvauksen kanssa. Pikkarainen pääsee 2 kertaa kokeilemaan. Sen jälkeen tulee irtokiekko. Ja todella vaikeuksissa Juvonen on, mutta ei maalia. Nyt olisi totta kai toki vierasjoukkueella oiva mahdollisuus siirtyä tässä kamppailussa ensimmäistä kertaa johtoon, kun Erkin Juntti yrittää pujotella sieltä TPS-puolustuksen lävitse. Ei siinä onnistu, mutta hyvä paikka pelataan. Loistava poikittaisyöttö. Ja hieno on osuma. Pelikas siirtyy vieraskentällä tässä ottelussa 1-0 johtoon. Ja tuo maali, se on upeaa katseltavaa. Ja Aleksandar Georgiev on täysin voimaton tuossa tilanteessa. Joonas Alanne, rovaniemeläislähtöinen pelaaja, kun tulee TPS. Loistava paikka pelataan Otto Niemiselle, joka tyylikkäästi tällä maalin edestä numerot 1-1. Nopeasti lähtee yli keskialueen. TPS hyökkäys. Ovela, hieno jättö Otto Niemiselle. Ja Otto Niemisen mailla, se on kuumaa tavaraa. Nopeasti kääntää kotijoukkue. Kallio olisi maalin edestä. Kallio etsii sieltä vapaata tilaa. Keskitalolle hyvä vetopaikka. Keskitalo pääsee hyvältä pointilta ampumaan. Mutta Janne Juvonen edelleen takaiskusta huolimatta jättää hyviä otteita. Pelikas on väkisin kääntänyt painopistettä tuonne TPS-alueelle. Ja sitten armotonta vääntöä, kun tulee TPS ja Tomi Kallio. Kapteeni Tomi Kalliolla siinä hieno mahdollisuus siirtää Isännät 2-1 johtoon, mutta Janne Juvonen pelaa erinomaista ottelua. Nyt kuitenkin Hodgman uudelleen jättää sinne toiseen aaltoon Erkin Juntti. Nyt on Erkin Juntin paikka. Nopea kuti, mutta hienosti käy. Aleksandar Georgievien hanska tuossa tilanteessa Erkin Juntilta. Loistavat suoritukset. Tyrväinen, 20 sekuntia. Tyrväinen pitää kiekko omassa päässään. Nyt olisi Hodgman menossa. Mikä on Hodgmanin ratkaisu? 15 sekuntia. Mitä tekee Hodgman? Tekee upean maalin. Ja tämä ottelu ratkeaa ainoastaan 13 sekuntia. Jäi jatkoaikaa pelaamatta. Ja Justin Hodgman onnistuu maalin teossa.